Kansalaisten ja poliitikkojen välisen vuorovaikutuksen parantamiseen on kehitteillä uusi apuväline. Democracy-verkkosovellusta kehitetään tuoreen kauhavalaisvaltuutetun johdolla. Tavoitteena on saada kansalaismielipide kuuluville ja samalla aktivoida nuoria kuntapolitiikan seuraamiseen. Democracy-sovellusta varten perustetulla startup-yrityksellä on kunnianhimoinen tavoite antaa äänestäjälle mahdollisuus päästä suoraan valvomaan edustajansa tekemisiä esimerkiksi valtuustossa. Pähkinänkuoressa se on, että siinä pystyy kansalainen lähettämään omalle edustajalleen aloitteita. Edustaja pystyy luomaan tällaisia kansalaisäänestyksiä, kysyä mielipiteitä, että mikä on, ja totta kai näistä keskustella sitten näistä asioista. Miksi tämä kannattaisi ottaa käyttöön? No se ehdottomasti sen takia näin, että saadaan eksaktia tietoa, kun nykypäivänä on niin paljon tällaista huhupuhetta ja fake newsia liikenteessä näin, että se tiedon kulku olisi suoraan edustajalta kansalaisille. Se vuorovaikutuksen lisääminen on se pääjuttu siinä. No miksi te uskotte, että tämä kaikkien satojen tuhansien sovellusten joukossa, niin miksi ihmiset ottaisivat tämän käyttöön? No aivan selkeästi on niin kuin tarve tällaiselle työkalulle, että kansalaiset haluaa enemmän avointa dataa tällä hetkellä päätöksenteosta. Idea, että kun monesti tulee aloitteita, että otetaan yhteyttä esimerkiksi, että meidän tiessä sattuu olemaan kuoppa tai jotain. Yksi kehittäjistä on tuore kauhavalaisvaltuutettu. Lilbakka käytti Democracyä jo osana vaalikampanjaansa. Tulevalla valtuustokaudella hän aikoo olla oman sovelluksensa mannekiini. Kyllä se otetaan ehdottomasti käyttöön, että ensimmäiset viestit on testiversiossa jo liikkunut, että ihan positiivisin mielin kyllä tässä ollaan sen suhteen. No miten sitten tuo käytettävyys, osaako Laihian mummo käyttää sitä? Kyllä me tehdään sitä sen verran yksinkertainen, että se jokainen osaa käyttää. Se on ihan elinehto tälle palvelulle.